happen! Me ollaan mökillä ja Jasminilla on vielä vappunaamaa. Ja mulla. Niin ja miksi sulla? Mun piti tehdä yllätys lapsille. Aamupala brunssi, mutta nehän nousi tuolta niinku silleen tididididi. Enkä mä saanut mitään valmiiksi. Mut ei se haittaa, mä oon nyt sen tehnyt. Mulle tapahtuu aamupala brunssi. No miksi sulle oikeastaan se tapahtui, joo. Se nousi vähän myöhemmin, mutta Jasmin heräsi ennen kuin minä nousin. Mikael! Syömään! Häh? Nyt on aamupala. No, Jasmin napsii kaikki. Siellä on mansikka. Ja viinirypäleitä. Ja appelsiini. Ja lättyjä. Ja kermavaahtoa. Karinan piirakoita. Mehua. Nyt on aamupalat syöty ja sitten lapsille oli vielä saippua kuplaa. Onks kivoja? Täällä on vielä lunta vähän. Vähän vielä lunta. Mä joka juosta täällä. Ting, vihreä on mulle pari väri. Viime vuonna tai viime kesänä maalattu täällä kiviä, semmoisia pieniä kiviä, ja nyt mä piilottelen niitä tänne vähän sinne sun tänne, ja tehtiin aarekarttaa ja sitten saa muksutettien niitä sitten. Tosin voi olla, että miksu vaan leikkii, mutta idea, vaikka Jasminin kiinnostuisi. Tommosia me maalailtiin. Nuo pitäis nyt käydä piilottelemassa. Niin, tällainen kartta. Tää on vähän tällainen pikainen. Mikä? Mäkki. Vierasmaja, vessa, sauna ja sitten se lämmityskattila, millä lämmitetään vettä. Ja sitten täällä on pienellä nuota X:llä merkitty, missä on kivet. Eikö se ole makea kartta? Älä nyt laita käpäliä siihen, että... Ja tuolla on ranta. Niin, siellä on ranta. Ja tuolla on iso kuusi. Mänty. Ja vielä vessa. Vessa, mänty. Mä tiedät, missä yksi on. Joo, kun on tämä. Se on tämä uusi. Ensimmäinen löytyy. Vieras.
Nämä kivet, koska me haluttiin olla tämmöistä ja niin meillä ei ole pensseleitä, niin me etsittiin näitä ja mä löysin näitä ja tämmöistä ilmaa. Niin mä menen etsimään näitä. Heippa! Ja meillä Miksu sanoi eilen illalla, että meillä menee nyt vappu ihan ohitte, kun me ollaan täällä. Ja sellaista, niin mulla oli sitten noita vappupalloja ja tämmösiä. Ja sitten me tehtiin se aamupala brunssi, että vähän sellaista pientä vappua niille. Että ei se vappu ohitte kyllä mee. Paprika! No, jatka vetää tosta ihan noin vaan. Suippapaprika! Onko se hyvää? Mitä sä soitit? Sydämä. Niitä siellä on. Kahvataan paprikaanista. Hei, muistakaa tilata meidän kanava. Ja jos meidän kanava saa 150 tilaajaa, lapset saa päättää päivän. Nähdään taas ensi videossa. Moikka!